Väliin Tessa sitten pistetään tarvi kuumaksi. Päivän avaus suoritus, Tessa Torpainen. Sieltä puske vaan ylös. 17. 4. Ja tule! Tässä tarpeisen tulokseksi 17 toistoa. Siinä on 6 toistoa. Kaikki toistot hyviä. Seuraavana meillä on sitten tarkopainona 45 kiloa. Nostovuorossa Riffa Lento Lehmolta ja Tanko Valmis. Sieltä vielä tulee. 29. Aina vaan puraski. Kova suoritus. 29 toistoa tulostena Riikka Lento. Seuraavana tampoa sitten painoksi 52 ja puoli kiloa. Ja nostovuoroon Siiri Tossavainen Jyväskylästä. Ja ole hyvä Siiri, Tanko valmis. Ja Tanko valmis.
ylemmäs. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 5, 4, 20, 5, 4, 3, 3. Kato vaan vielä otetaan. Ja tanko valmis. Tanko valmis. No niin, nyt sitten Heimo näyttää, miten siellä Raumalla kesytetään paine. Virallista suojelusta. 12 toistoa, Heimo Törmä. Puhdas paino. Seuraavana sitten tankoon lastataan 20 kiloa. Otin nostaa
Kyllä. Painuvuokasta ylöspäin. Ja vuoroon saapuu Veikko Nieminen Jyväskylästä. Seppo Nieminen. Seuraavaksi sitten taukoa lastetaan 75 kiloa. Ja nostovuoroon saapuu Rainer Karhunen Pieksämäeltä. Tanko valmis. Ja tanko valmis. Ja hyvä hyvin vielä tästä viimeisestä toistosta ja sitten otetaan tuomarin päätöstä. 22 toistoa, Rainer Karhunen. Seuraava tanke vastaa 82,5 kiloa. Siirrytään jälleen viestantien luokasta alle 90 kiloisiin. Ja nosta vuoro saapuu Jari Salste, Helsinki. Ja tanko valmis. No niin, Jari, otetaan kaikki irti sitten.
Hyvä suoritus ja odotetaan vielä suomiota. Toistatko meitä 15 on Jari Kalsteen? Ja tankossa säilyy 22,5 kiloa ja tuoreen saapuu Aaren Laurila Haapaveden. Ja tanko valmis. Viimeiset pois ja 15 toistoa. Aaren Laurila Haapaveden. Ja tankossa säilyy edelleen 82,5 kiloa. Seuraavana nostovuoroon saapuu Kari Saarinen Ylöjärveltä. Tanko valmis. Ja tanko valmis. Hyväksyttyä toistoa. Kari Saarinen, Ylöjärveltä.
seuraavaksi Tanko lastataan 85 kiloa. Ja nostovuoron saapuu Marko Kangasjärvelä Kajaani. Tanko valmis. Marko Kangasjärvelä. Sitten siirrytään painoluokassa ylöspäin, alle 100 kiloisiin. Ja alle 100 kiloisiin tulee meille avaamaan sitten Hannu Mikkola Ylöjärveltä. Tankoon lastataan 95 kiloa. Ja Tanko valmis. Yksitoista, kaksitoista,
Selkeästi rintaa nyt. Vaja paina vaan. 14. Hep. Sieltä sisukas suoritus Mikkolalta. 12 toistoa. Ja tangossa säilyy 95 kiloa. Ja seuraavana nostovuorossa Rauno Viljakainen, Vihti Pura. Tanko valmis. Ja tanko valmis. Tää vielä viimeisen. Mä vaan. Siinä rauta suoritus. 15. Siirtää sitten 110 kilon sarjaa. Tanko lastaan 102,5 kiloa. Nostovuoron saapuu Heitti Syrjälä. Vetä ja vesi. Ja Tanko valmis. Sitten siirrytään jo tämän päivän ensimmäisen kilpailun viimeisen suositukseen. Tankoon lastataan 107,5 kiloa. Ja nostovuoroon saapuu Jouni Hiironen, Vihti Puras. Tanko valmis. Ei tule. Ja siinä jäi suoritus.
16. Jouni Hiironen. Ja pidemmittä sinusta sitten siirrytään tämän ensimmäisen kilpailun palkintojen jakoon. Näin tässä palkitaan tosiaan ikäluokkien 17. Kilpailu toistuvoiman kuntarruksessa ja ensimmäisenä nostovuorossa on Janika Kivelä Kokkolasta. Tankopaino on 37,5 kiloa. Ja tanko on valmis. Tervetuloa Janika suorittamaan. Nostovuoroon Evelina Partanen, Juhan Koskelta. Tanko valmis. Ja tanko valmis. Ja 37 toistoa edellinen suosikki ja myöskin painoluokan 70 kiloa Suomen mestaruus. Sitten siirrytään avoimen ikäluokan painoluokkaan 80 kiloa. Siellä meillä on 3 kilpailijaa tulossa. Heistä ensimmäiselle lastataan tankoon 52,5 kiloa ja hän on Salla Kallio Ylivieskasta. Ja tanko on valmis. Start!
toistoa tulokseksi ja tämä on myöskin Karttinen kilon painoluokan uusi Suomen ennätys. Ja jatketaan 20 kilon painoluokassa. Siellä on jätetty nyt iso kengäs täytettäväksi sitten Sallan toisesta. Tankoa lastataan seuraavaksi 47,5 kiloa ja suorittamaan saapuu Anne Elina Kinnunen kokoasta. Tanko on valmis. Toistoa. Ja sitten naisten kilpailun päättää Irina Laasala Mänttä-Vilkulasta. Tankossa säilyy 47,5 kiloa. Ja tanko on valmis. Ja Laura näin päättää naisten haluamme ikäluokamme kilpailun. Ja tässä vaiheessa käynnistetään. Tanko valmis. Thank you.
31 toistoa. Ja seuraavana sitten Tampossa säilyy 62,5 kiloa. Nostovuoroon saapuu Mikko Nieminen Jyväskylä. Tanko valmis. Ja Tanko valmis. Ja minkälaista tuloksetti 31 toistoa. Sitten vielä yksi kilpailija jäljellä tuossa 65 kilon painoluokassa. Tankoon lastataan 55 kiloa. Ja nostovuoroon saapuu Juha-Matti Englund Raumalta. Tanko valmis. Ja tanko valmis. Ylemmäs 3, 4, 5, 6, 7, 8,
suorittamista. Juhana Tuva. 35 toistoa. Sitten siirrytään 70 kiloa koulukokkaan. Tanko vastaan tasa 70 kiloa. Nostovuoroon saapuu Aku Korhonen siteen. Tanko valmis. Ja tanko on valmis. Tarkka. Ylemmäs. Tapio on vuosi 33 toistoa. Ja jatketaan 70 kiloa. Kouluokassa tanko vastataan 170 kiloa. Nostovuoroon saapuu Ville Vaivila, Helsinki. Tanko valmis. Ja tanko valmis. Sarja myöskin villalla.
27 toistoa, niitä vailla. Ja sitten ne alle 70 kiloisten sarjan tulee päättämään Tomi Halmennäki. Tomi on tänään nostovuorossa jo toista kertaa. Hän kävi äsken 5-kiloisessa tekemässä Suomen edustuksen uusiksi. Nyt otetaan sitten ukosta melut irti vielä tässä 70 kiloa. Painoluokassa tankossa 67,5 kiloa. Ja tanko on valmis, Tomi Halmennäki. Tomin suorituksen jälkeen pidetään pari minuutin tekninen tauko. Puhdasta toistoa. Puhdasta toistoa. Ja nyt sitten pidetään pari minuutin tekninen tauko ja jatketaan sen jälkeen sitten tällä 80 kilon painoluokan nostajilla. Valmiita jatkamaan. Toimintajat on paikalla. Siirrytään 80 kiloa painoluokkaan. Ja tankoon vastataan 75 kiloa tähän ensimmäiseen suoritukseen. Ja sen tulee meille näyttämään Tommi Salminen, Lahti. Näin, ja tanko on valmis. Tommi Salminen. Start! 1, 2, 3, vähän suurempaa. 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, suurempaa.
joka on 36 toistoa, Tomi Salminen. Seuraavana sitten tankoon lastetaan tasan 80 kiloa. Ja nostovuoroon saapuu Markus Sinivuori Jyväskylästä. Tankovalla. Ja tanko on valmis. Start! Toistoa. Seuraavana sitten tankoon lastataan 72,5 kiloa. Ja nostovuoroon saapuu Rovaniemeltä Matias Rahti. Start! 38 toistoa. Ja sitten siirrytään alle 90 kiloisten painoluokkaan. Ja tanko on lastataan 25 kiloa. Nostovuoroon saapuu Ylöjärveltä Eelis Hankustela. Tanko on valmis. Start! Come on.
Venolaarit. Venolaarit. 27. 28. Paina vaan. Ylös, ylös. Pois. Jalat. Näin siinä. Hyvä näköinen alo suorittamme. 90 kiloisiin. Eerikselle 27 hyväksyttyä toistoa. Ja jatketaan 90 kiloisissa. Seuraavana lastataan tankoon tasan 90 kiloa. Ja suorittamaan saapuu Torniolta Joonas Bräki. Ja tanko valmis. Start! Kädet suorempaan. No niin, ja sitten tankolla 185 kiloa. Nostovuoroon saapuu Joonas Koskikangas Oulusta. Ja tanko on valmis. Start! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kaksikymmentä kolme toistoa. Ja tanko laitetaan 82,5 seuraavaksi. Ja nostovuoro saapuu Kiteeltä Antti Ilmatainen. Ja tanko valmis. No niin, Antti, otetaan kaikki irti sitten. Start! Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi,
näin puhtaita nostoja sieltä Antilta. Ja virallinen tuomio on 24-14. Seuraavana sitten tanko on 87,5 kiloa. Nostovuoro saapuu Pantaalta Dennis Koinski. Ja tanko valmis. Start! Joka on 29.16. Mitä teni? Ja sitten tankoa lastataan 90 kiloa. Nostovuoro saapuu Jyväskylästä Mikko Pohjalainen. Ja tanko valmis. Start! 19.12. Ja jatketaan vielä tuolla alle 90 kilon painoluokalla. Lastetaan tankoon 82,5. Ja kuumassa saapuu seuraavaksi nostamaan Valtteri Keusmaa. Ja tanko valmis. Kädet suorempaa. Start! Kädet suorempaa. Kädet! Suorempaa.
Paina vaan. 3, 5. Vielä vaan. 5, 4, 3. Vielä vaan, ylös myös. Hyvä, 2, 5, 4, 3. Sisukasta suorittamista. Ja Valtterille 24 toistoa. Ja seuraavana sitten tankossa säilyy 82,5 kiloa. Jotta vuoron Sotkamosta saapuu Matti Loukusa. Ja tanko valmis. Start! 1, 2, 3. Kädet vähän suorempaa. 23 toistoa sieltä nähtiin. Hyvästä suorituksesta. Sieltä vielä Matti mukaan. Sitten tämän 90 kilon painoluokan tulee päättämään meille Ville Levänen Kokkolasta. Tanko on vastannut 87,5 kiloa ja tanko on valmis. Start! 27 toistoa. Ja Matti vielä mukaan. Sitten siirrytään painoluokassa jälleen ylöspäin tähän alle 100 kiloisen sarjaan. Tankoon vastataan ensimmäisenä 95 kiloa. Ja vastavuoro saapuu Lohjalta Jarmo Käskäinen. Jarno on kilpailussa mukaan myös Suomen voimakunnallisuus ry:n edustajana järjestämässä kisaa. Ja tanko on Jarnolle valmis. Nyt jatkaa.
No niin, Jarmo, ja sitten mennään. Start! Siinä puhdasta suorittamista Jarmolta, mitä sanoo tuomari. Tuomari 37 puhdasta toistoa, puhdas sarja, Jarmo Kärkkäinen. Ja sitten jatkamaan saapuu 100 kilometriä toinen osanottaja, Kärkkäinen 97,5 kiloa. Suorittamaan saapuu Lahdesta Aleksi Luhtanen. Ja Tanko valmis. Start! Kädet suorempaan. Yrityksistä viimeisestä toistosta 19 toistoa tuloksena Aleksille. Sitten siirrytään alle 110 kilon sarjaan. Sen tulee meidän avaamaan Lahdesta Timo Salmi. Hänellä takoa lastataan 102,5 kiloa. Ja näin on sitten tako valmis. Timo Salmi. Start!
vastaan Timolle. Sinukkaan tähän jälkeen huomioistaksi. 35 toistoa. Ei saa lähellä, niin me käytiin äsken lukemia. 12 päähän jäätiin tällä kertaa. Ja seuraavana sitten tapoilla otetaan 5 kiloa. Ja nostovuoroon saapuu Kempeleeltä Joni Tajakka. Ja näin, taako valmis? Joni Tajakka. Start! 32 toistoa. Seuraavana sitten tankoon laitetaan jälleen 125 kiloa. Ja Helsingistä nostovuoroon saapuu Tapio Grönfors. Tapio viimeinen nostaa sitten tässä 10 kiloa vuorossa. Tanko on valmis. Ole hyvä, Tapio. Start! Lähelle se jäi. 36 toistoa. Sivuttiin Suomen ennätti kulkemia. Ja tanko ei ihan vielä ole valmis. Mutta nyt on, tanko valmis. Iino Pöntiö on Suomen ennätyksen haltija.
Tässä painoluokassa 2018 katsotaan, lähteekö Eino omia lukemiaan nyt sitten parantelemaan. Start! Näin odotetaan virallista tuomiota. Ei ole 27 toistoa. Ja sitten 120. Säilyy samanlaista kannassa. Alajärveltä saapuu suorittamaan Niku Ketola. Ja tanko valmis. No niin, Niku. Start! Nikulle 18 toistoa. Ja Tampassa säilyy 112,5 kiloa. Ja Lahdesta seuraavan nostovuoron saapuu Sami Saltio. Ja Tampo valmis. Ei ole vielä. Nyt on Tampo valmis. Start! Toistoa. Seuraavaksi sitten Tampolassa 115 kiloa. Viimeisen 120 kiloa painoluokan suoritukseen. Sen tulee meille tarjoilemaan Jyväskylästä Tuomo Väänänen.
Ja tanko valmis. Start! 22 loistoa. Sitten kunnanluokka lähdetään loppuun, siirrytään yli 120 kiloa painoluokkaan. Tankoon lasketaan tasan 125 kiloa. Ja Ylöjärveltä saapuu nostovuoroon Tero Kuolemaan. Ja tanko valmis. No niin, Tero, otetaan kaikki irti sitten. Start! 18 puhdasta toistoa. Kurvaa. Ja näin tämmöisen avoimen luokan voimakuntaluksen toisto äänestämme kilpailu. Sitten myös näin luokan osalta. Kiitoksia kaikille kilpailijoille ja toimitsijoille, kuten myös yleisölle tästä päivästä. Siirrytään heti miten sitten palkintojen jakoon, kun ollaan sijoitukset vielä tarkistettu.